Leningrad Cowboys jatkaa seikkailuja myöskin seuraavassa ohjelmassa MTV Video Music Awards -gaala, joka on jälkilähetys. Gaalahan oli New Yorkissa 8. päivänä syyskuuta, ja tässä gaalassa esiintyi siis Leningrad Cowboys. Muistattehan, että ensi yönä siirrymme talviaikaan, joten kelloja siirretään 1 tunti taaksepäin. Kiina. Rapea maitosuklaapatukka. Pidä kaukohaku Free aina mukana, niin saat tärkeät tiedot kaikkialle, missä kuljet. Free on helppokäyttöinen ja tosi edullinen. Ei kuukausimaksua. Hanki oma Free. Bom digi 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 bom digi bom. Ice MC:n kaikki dance-hitit nyt kaupoissa.